Tarve ihan uudenlaisen kirjan kirjoittamiselle syntyi siitä, kun me oltiin tehty ostovallankumouskirja. Niin se meni niin digitaaliseksi kaikki, että unohtui se inhimillisyys. Ihminen oppii myymään tuon kirjan kautta, mutta vielä suurempi asia on se, että se oppii arvostamaan erilaisia asioita. Seuraava megatrendi ei ole se, että myydään enemmän, vaan se, että mikä on se ihmisten arvopohja. Ja kun tehdään bisnestä, niin ihmisten välinen arvopohja on se tärkeä asia. Ja yksi tärkeimmistä arvoista, mikä tulee nousemaan, on tämä inhimillisyyden näkökulma. Kyse on täysin uudesta formaatista. Se bisneskirja, joka on kirjoitettu lastenkirjatavoin, se asettaa sut miettimään eri tavalla koko bisneskirjaa ja siitä tarinaa, miten myynti on kehittynyt 80 vuoden aikana. Siinä isoisä kertoo niin kuin lapsenlapsille tarinaa. Ja oivallus on se, että kun sitä kirjaa lukee, kun lapsi lukee sitä yksin, se ymmärtää, että mä haluaisin olla vanhempien kanssa enemmän. Ja jos vanhemmat lukee sitä lapselle, niin lopussa molemmat oivaltaa, että just tämä hetki, kun me ollaan nyt tässä yhdessä, niin se on sitä laatuaikaa. Ja tätä meidän pitäisi olla enemmän. Ja se laittaa ihmiset pohtimaan tämän kirjan myötä, että mikä elämässä on tärkeää.